neljässä, eli Maltalla, Puolassa, Sloveniassa ja Virossa, ratkaistaan tänään lopullisesti näiden maiden edustajat Helsingin Euroviisussa. Ottakaa hyvä asento siellä kotisohvilla, niin katsotaan hetki kuvaa ihmisten jonottamisesta moninkoneen myymällä. Kyllä, tuollainen jonottaminen katselu aina pirittää mieltä. Espanjan yleisradio TVE on kehittänyt perin kummallisen ja monimutkaisen tavan valita maan edustaja tämän kevään Euroviisuihin. Vision Eurovision koostuu kahdesta toisestaan täysin riippumattomasta karsinnasta. Yhtäällä karsitaan lauluja, toisaalla laulajia. Karsinta on käyty niin televisiossa kuin internetissäkin jo 4 viikkoa, mutta karsinta jatkuu vielä 3 viikkoa, ennen kuin laulut löytävät lopulliset esittäjänsä. Puhumattakaan siitä, että karsintojen voittaja saadaan joskus selville. Me toivotamme onnea ja jaksamista espanjalaisille. Hengittäkää välillä raitista ilmaa ja tehkää voimisteluliikkeitä, niin kyllä se siitä. Kovimmalle tästä urakasta joutuu Vision Eurovisionin juontaja Paula Vasquez, joka on yrittänyt perehdyttää katsojat tähän karsintamenetelmään ja sen loputtomiin puhelinäänestysnumeroihin. 4-4. 7-1. Pues las dos últimas números tienen que coincidir con las cifras del intérprete y a usted les haya gustado, ¿vale? Después de llevar el 0-1. Suomen Eurovision karsintoihin osallistuvat kappaleet julkaistaan tänä vuonna ensimmäistä kertaa kokoelmalevyllä. Eurovision 2007 CD ilmestyy ja se sisältää kaikkien 12 kutsuartistin molemmat kilpailuehdokkaat, eli yhteensä 24 kappaletta. Edel Records tuotantopäällikkö Ilkka Vainio, mistä idea tällaisen kokoelmalevyn tekemiseen? Tätä on Suomen kansa halunnut erittäin pitkään ja nyt se on mahdollista. Kiitoksia TV25 tuottajat Timo Suomi ja Ilkka Talasranta ja koko TV25. Mutta ystävät päivää, tämä on tosiasia ja ollaan tässä. Sanoit, että Suomen kansa on vaatinut tätä pitkään. Nyt se on mahdollista. Miten niin? Eikö se ennen ole ollut mahdollista? Ei, no aina joku artisti on puuttunut tai joku levy, siis kappaleet ei se ole saatu kokoelma ja nyt se on, että tähän talkoseen on lähteä kaikki artistit, säveltäjät, sanottajat, levyyhtiöt, kiitoksia tästä, ja tässä on nyt Euroviisun buumi ja sitä nautitaan nyt. Eli onko niin, että jos Lordi ei olisi voittanut viime vuonna, niin tätä levyäkään ei olisi julkaistu? Lordi edesauttaa, mutta kyllä mä luulen, että oltaisiin julkaistu, mutta Lordi on auttanut tätä asiaa erittäin paljon. Kiitoksia Lordille siitä. Mutta sanoisi levyyhtiö tuotantopäällikkönä, mitä menestys kaupallisesti Euroviisulla on toisaalta artistille, toisaalta levyyhtiölle? Kyllä, tämä on erittäin suuri asia, että jokainen artisti haluaa päästää säveltäjä ja sanottaa tästä Euroviisuun kitailemaan. Siinä on oikein tuntua, että tähän on päässyt vain 12 mukaan, 24 kappaletta, kaikkea voi tuottaa. Tuleeko tällaisesta Euroviisun karsista kokoelmasta perinteä, joka tulossa tulevinakin vuosina tämmöisiä julkaisuja? Varmasti, ja peli on nyt avattu, että tämä ei ole nimenomaan kysyntä ollut kova, että tässä tulee oikein todella suuri kevään mennessä. Kyllä, ja nyt kun on enemmän kuhinaa Kojon aikoina, niin se varmaan... Kyllä mä sanoisin, että Simo, me emme nukkua nyt tämmöisen asian kanssa pommiin, me lähdemme hakemaan sitä kokoelmaa myös. Hienoa. Lopuksi vielä, mikä olisi sinun mielestä kaikkiakin paras Euroviisu, sellainen kappale, jolla on ainakin 12 pistettä ja papukaija merkki? Kun katsomme toisiamme turpia, niin huomaamme, että tämmöinen Hard Rock Hallelujah, ja sitten katsomme asujaisia, voisit olla niin suomalainen manageri Abba takana. Ja kiitoksia, että hän oli sinun kanssa täällä studiossa. Kiitoksia, tämä oli suuri ilo meille ja koko Suomen kansalle. Kiitos vastauksista, Ile. Ja nyt me syöksimme top 3 listan silvereille. Kansalaiset ovat voineet äänestää netissä Ylen Euroviisu-sivuilla, mikä on kaikkien aikojen paras Euroviisu-kappale. Ja tässä ovat kansan valinnat. 3. sijoittui Terikko Joksimovic and Ad Hoc Orchestra kappaleella Lane Moje. Korkea sijoitus on sikäli yllätys, että kyseinen biisi ei ole koskaan voittanut Euroviisuja. Tämä Serbia ja Montenegron kilpailukappale sijoittui toiseksi Istanbulissa vuonna 2004. Todennäköinen syy Lane Mojen suosioon maassamme on se, että suomalaiset ovat suuria kanaruuan ystäviä ja Lane Moje on suomeksi kanaseni. Kakkoseksi äänestettiin Lordin Hard Rock Hallelujah. Lordi sai varmasti paljon ääniä paitsi kappaleissaan, myös komeasta ja herkästä ulkomuodostaan. Ja kuinka uskaltaisi olla äänestämässä esiintyjää, jolla on kirves kädessä. Voiton vei vankka Euroviisun suosikki Abba kappaleella Waterloo. Waterloo voitti Euroviisun Brightonissa 74.
Abban suosioon on syynä se, että ABBA-fanien lisäksi yhtiöstä äänestävät monet palindromien harrastajat. ABBAhan on ainoita bändejä maailmassa, jonka nimi on sama sekä etu- että takapeli. Näin äänestettiin Ylen nettisivuilla. Nyt me katsomme, mikä on kaikkien aikojen paras Euroviisun kaduntallaajien tieto. Varmaan kun Tipiri. En mä tiedä varmaan Lordi. Varmaan se tää Lordi. Lordi ja Hardot halleluja. Me ollaan ainakin se kaloa ikkunasta. Tai hei. Mikä mä muistan. Kyllä kai se on toi Lordi, kun kerta voittakin tuli sille. Ja yleisesti nappalahan paljon yleensä, niin se on vuoteluvun heittänyt. Varmaan tää Lordi. Eikö se ollut paras kun samana luukolla? En muista nimeä. Sanotaan tätä Ding Dong. Kai sitä Hard Rock Hallelujah. Lordi. No on sama. Mä sanoisin, että on tää Lordin Hallelujah biisi. Ei oo tämä tietenkin tämä vuoteluvu. Ladottelit tää sitten. Ole. Kyllä se täytyy sanoa, että se on tää Lordin kappale. Olisiko tää viimeinen kans voitellut vei soundi. Mikä mun taas on Marianin Tipiti. Ei musta oikeastaan niistä mikään ole tosi hyvä. Ei oo ainakaan jäänyt silleen mieleen. Hengaillaan on varmaan tossa. Sitten ulkomailta. Virolaiset ovat innokasta Euroviisukansaa ja viisuja on katsottu Virossa alusta lähtien Suomen television kautta. Kiinnostus vain kasvoi, kun Viro sai itsekin osallistua kilpailuun. Viron Euroviisu-edustaja valitaan tänään. Ulkomaan kirjeenvaihtajamme Ulla-Maija Määttänen kävi selvittämässä, mikä on virolaisen suhde Euroviisuihin nykyään. Esa Enes Essi edusti Viroa jo 5 vuotta sitten Tukholmassa ja sijoittui kolmanneksi laulullaan Once in a Lifetime. Nyt hän pyrkii jälleen Viron edustajaksi